Menetetty, irti revitty rakkaus. He antoivat meille sen, mitä pystyivät. He veivät meiltä sen, mikä olisi ollut meidän mahdollisuutemme. He repivät meidät rikki palasiksi, heidän alkoholinsa, huumeensa, elämäntapansa, ajatuksensa ne iskostuivat meidän mielimme ja sydämiimme. Miksi heillä ei ollut aikaa meille? Miksi he rakensivat sellaista, mikä ei kestä? Miksi ihmissuhteet, miksi niistä tuli kertakäyttötavaraa? Miksi irti revityt ihmiset, vailla päämäärää, vailla tulevaisuutta pakenevat joka suuntaan kuka mihinkin. Missä on se totuus? Missä on se rakkaus? Kuka sanoo, tulkaa minun luokseni, te yksinäiset. Me voimme olla isossa joukossa, Voimme pilettää, voimme tehdä ihan mitä vaan. Ja me saamme vaikka suosiota. Mutta meidän sydämemme, sitä sattuu. Se särkee. Tuska, joka on siellä sisällä, sitä ei voi niin vain helpottaa. Valta. Mikä tahansa. Voi tuoda hetken tyydytystä, mutta ei voi ratkaista sitä kipua, joka on sydämessä. Miksi he sen tekivät? Miksi he eivät voineet rakastaa meitä niin, että meidän ei tarvitsisi kärsiä ja viedä tuota? yljätyksi tulemisen ja rikkinäisyyden sanomaa seuraaville sukupolville. He sanovat, että heillä on hyvät tarkoitukset. He eivät tarkoita pahaa, he vain etsivät itseään ja elämäänsä ja tarkoitusta jostakin, mistä eivät ehkä kykene sitä löytämään. He eivät halua kuulla mitään puumereista. Noista ihmisistä, jotka luulevat ymmärtävänsä jotakin, mutta eivät ymmärrä mitään, koska nuo puumerit eivät asettaneet heille rajoja. Noi puumerit eivät osoittaneet rakkautta, joka on sellaista, jossa asetetaan rajat asetetaan elämälle tarkoitus. Puumerit pakenivat erilaisia asioita. Ja nyt heidän jälkeläisensä pakenevat myös. Nämä nuoremmat haukkuvat puumereita. Ja eräänä päivänä he ovat samanlaisia. Vähintään samanlaisia itsekin. Mutta kuka välittää? Kuka antaa elämälle suunnan? Loppujen lopuksi lienee niin, että ihminen sen täytyy välillä pysähtyä. Ihmisen rupeaa pitää ruveta itse kamppailemaan elämänsä puolesta. Pitää ruveta kamppailemaan, että rikkinäisyys eheytyisi. Rikkinäisyys kaikkia sanoja, puheita, termejä, terapiaa. Onko meillä tullut itse terapian aika, jolloin höpötetään terapiasta, mutta varsinaista terapiaa emme saa, kun en saa rakkautta. Tämä maailma ja tämä maailman aika täällä Suomessakin tarjoaa kaikenlaista viihdykettä, kaikenlaista hauskuutta, josta usein tulee kyllä aika paha olla pitemmän päälle, mutta kuitenkin tarjoaa. Mutta tarjoaako tämä aika rakkautta? Tarjoaako tämä aika välittämistä, toisesta ihmisestä huolehtimista? Ei puumerit, emme enää tarvitse Näitä perusasioita. Meillä on ihan uusi aika ja maailmanjärjestys. Siellä ihminen on kauppatavaraa. Viidettä ja sirkushuvia kansalle tarjotaan. Älä luule, puumeri, että sinulla on merkitystä, kun nyt uusi maailmanjärjestys astuu peliin. Siinä maailmanjärjestyksessä ihminen, niin, taitaa tehdä niin kuin aina. Aina ihminen on ollut itsekäs, oman edun tavoittelija. Teeskennellyt ja peittänyt sen, ties millä korulauseilla. Niin varmasti olivat puumeritkin. Tänäkin päivänä he taitavat olla. Mutta puumerit ovat... Tähdet jo tuon valheiden ketjun, jossa he ovat olleet mukana. He ovat joutuneet välillä pysähtymään ja miettimään, mikä elämässä on sittenkin tärkeintä. Kiitävät ystävät, jotka ovat paikalla silloin, kun on hauskaa ja kivaa. Ja kuulua joukkoon, jossa on hauskaa. Mutta sittenkin, missä ovat ne ihmiset, jotka ovat rinnallasi, kun sinulla ei enää ole hauskaa? Nykyaikana yhä harvemmalla tuntuu oleva hauskaa, vaikka viidettä ja sirkushuvia luvataan median ja tuutin täydeltä. Yhä monen enempi, yhä moni muu. Ei ainoastaan nuoriso voi pahoin, mutta erityisesti nuoriso. Nuo, jotka pilkkaavat puumereita. Siinäpä siinä on pilkattavaa, kun itsellä on paha olla. Relax. Relaa. Niinhän sitä sanotaan. Relaa. Mutta missä on se relaaminen? Missä on näiden ihmisten, jotka hakevat sitä omaa, omaa toteuttumista? Jotka vähän relaa ajattelee, että nyt on helppoa. Vähän niin kuin se laulu, että rappiolla on hyvä olla, saa olla vaikka täysin olla. Onko se? ihmisen elämää. Olla rappiolla. Olla täysin olla. Vai mikä on elämän tarkoitus? Voisiko se elämän tarkoitus aueta silloin, kun sen elämän tarkoitus ei olekaan ikävän karkoitus? Silloin kun elämän tarkoitus on jotakin syvempää, jotakin aatteellista. Jotakin, joka lähtee sydämen sopukoista. Sitä, että välittää jostakin. Välittää jostakin aatteesta, mutta ennen kaikkea välittää jostakin ihmisestä. Haluaa tarjota rakkautta pimeyden sijaan. Haluaa tarjota jotakin syvempää. Olla kädestä pitämässä ja olla lähellä silloin, kun ei ole enää hauskaa. Me kaikki joudumme kokemaan näitä hetkiä ja ne hetket ovat raskaita. Ja usein mitä enemmän hauskaa pidät, sen kauheammat ovat ne hetket, kun ei ole enää hauskaa. Mikä on hauskaa? Se on hyvä kysymys. Onko itsensä toteuttaminen tai itsensä ympärille, ympärillä pyöriminen, onko se hauskaa? Toisten mielestä on oikein hauskaa. Mutta minä luulen, että jos ajatellaan aatteita, ovat ne sitten työväenluokan tai minkä tahansa aatteita, niin kyllä siinä tarvitaan Paljon myöskin vaatteita. Tarvitaan sellaista, että se elämä perustuu siihen, että kunnioitetaan toisia ihmisiä. Silloin toimitaan myöskin sen mukaan. Meillä jokaisella on oma asemamme siinä yhteydessä, yhteisössä, missä me olemme. Meillä jokaisella on esimerkin anto mahdollisuus. Ja taitaapa olla jopa velvollisuus. Ajatelkaa, miten tärkeää olisi puhua oikeusten, oikeuksien lisäksi velvollisuuksista. Puumerit, kaiken maailman juttuja velvollisuuksista. Oikeudethan ne pitää olla niin kuin muistamme tänä päivänä, nämä suvakit eivät suvaitse niitä, jotka eivät ole omaa ryhmää. Heille ei kuulu oikeudet. Me elämme aikaa, jolloin ihmiset ovat samanlaisia kuin aina ennenkin. Ehkä sen boomerit tietävät. Nuoremmat eivät vielä sitä tiedä, eivät he ole sen kummempia kuin muutkaan. He ovat valmiit tekemään samat virheet, samat töppäykset, samat kärsimykset aiheuttamaan. Vanhempana ymmärtää sen, että kärsimys, se on turhaa. Jokainen kärsimys, joka itselle tai toiselle ihmiselle aiheutetaan, oman toiminnan takia, niin se on täysin turhaa. Ainoastaan rakkaus vapauttaa. Ainoastaan rakkaus vapauttaa puumerin ja non puumerin, ei puumerin, sellaiseen iloon, joka lähtee sydämestä. Siinä ei tarvita huumeita, ei alkoholia, ei mitään addiktiota. Oikea rakkaus, se kantaa ja se oikea rakkaus antaa meille toivon, antaa meidän elämälle tarkoituksen ja se oikea rakkaus kantaa juuri silloin, kun ei ole hauskaa. Ja silloin elämä muuttuu. Elämästä tulee. Sellaista, jossa on tarkoitus ja merkitys. Rakkauden laulu. Oi, rakkautta tarvitaan, siitä sydän yksin paljastaa. Emme koskaan voi olla vapaita, jos ei rakkautta saada, koskettaa sydän se kärsii, sydän etsii lohtuhan. Ihminen kun matkaa vaan, hän tarvitsee rakkautta vain. Jos ilman jää, silloin kaikki puu katoaa. Jos et rakkautta saa. Olet kuin sä vain tyhjää, tyhjempää. Sä yritätkin valtaa ja löytää enemmän, löytää lohdutusta elämään. Mut jos et rakkautta saa, yksin olet aina vaan. Ja silloin sinä tiedät, tuska yksin jää. Sillä tuska, jonka tunnen, se syntyy sydämeen. Kun tiedän, etten koskaan vapaa oo. Vapautta tarvitsen, minä kyllä ihminen. Vapautta noustais sinne missä laulu kaikaa hiljaa vapauden rakkautta tarvitaan sitä sannakin nyt saa jos vain hän ottaa ohjat ja kuulee mitä täällä sanotaan sillä rakkautta Rakkaus se voittaa kaikki tuskat tämän maan. Rakkaus se voittaa rikkinäisyyden ja se meitä kaikkia voi eheyttää. Mut rakkautta ei voi, ei sitä voi nyt näin, ei heittää tyhjän päälle, vaan rakkaus on jotain. Pysyvään. Siis muistakaamme, että oletko sä puumeri, tai vaikka he puumeri ollenkaan, niin samaa ihmistä ja ihmiskuntaa olet siis, ja rakkautta tarvitset sä aina, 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 aina vaan. Me elämme maailmassa, jossa rakkautta on hyvin vähän tarjolla. Todellista rakkautta. Ja todellinen rakkaus kantaa, todellinen rakkaus vapauttaa. Rakas ystävä, mieti, mitä on todellinen rakkaus, mistä se lähtee, mikä on sen takana. Älä alistu orjuuteen, älä aristu vihaan, katkeruuteen ja kaikkeen sellaiseen, mitä sinun maailman ympärillä ja ympärilläsi tarjotaan. Sinulla voi olla huono lapsuus, sinulla voi olla kauheat kokemukset, mutta yksi asia voi sinut vapauttaa. Kaikesta niistä se on rakkaus. Vain rakkautta kun se saavat koskettaa. Kun rakkaus ve tulee elämään, niin silloin kaikki muu se merkityksen saa. Aivan toisenlaisen kuin aiemmin. Älä pelkää ystävä, älä pelkää ystävä olet sanna taikka kuka, älä pelkää tätä vain elämää. Kun sä rakkauteen tartut, rakkaus sut vapauttaa. Se vapauttaa kärsimyksen niin. Kärsimyksen kahleet vain, ne sinut sitoo vain, mut rakkaus. Rakkaus, kun tulee, loppuu kärsimyksen. Ies, eikö vaan? Kysymys on kai siitä, että mistä tuon rakkauden löytää? Mistä löytää pysyvän rakkauden? Niin aina koko ihmiskunnan ajan ihmiset ovat tuota rakkautta etsineet. Niin olet sinä ja minäkin. Me etsimme tuota rakkautta. Mieti, mistä tuo rakkaus löytyisi? Mikä antaisi sinulle voimaa? Olet sitten puumeri tai ei puumeri? Puumerit voivat puhua näistä, koska he tietävät jo, miten he ovat aikanaan epäonnistuneet näissäkin asioissa monta kertaa. Nuoremmat ei-puumerit luulevat, että he he eivät tarvitse neuvoja, he tulevat onnistumaan niin kuin kaikki nuoret ja ihmiset aina ajattelevat, että jos muut ovat epäonnistuneet ja tehneet virheitä, niin he eivät epäonnistu ja tee virheitä. Ja ystävä, luulen, että se suurin virhe maailmassa lopulta on rakkauden puute. Jos rakkaus saa meissä vallan, niin silloin alkaa tapahtua asioita, jotka muuttavat meidän ja meidän lähimmäistämme ja vihamiestemmekin elämää. Jää näitä miettimään. Minä mietin niitä teidän kanssasi. Voit tilata tämän kanavan, jossa mietimme yhdessä. Jos tykkäsit, voit peukuttaa. Ja minä haluan sanoa sinulle, älä pelkää. Vaikka maailma on täynnä kaikenlaista pahaa, on olemassa myös rakkautta, toivoa. Ja se erättää meille myöskin luottamusta. Sen varassa on helpompi jaksaa. Kiitos sinulle ja jatketaan näinä haastavina aikana eteenpäin luottaen siihen, että rakkaus voittaa. Kiitos. Hei.